Jos lähdetään etsimään sitä vaarinpolkua, tai oikeastaan sehän oli vaarin maisemapolku, kyllä. Niin, eli Ahlasten kyläyhdistyksen sivuilta, eli Googleen voi pistää Ahlasten kyläyhdistys ja sieltä. Ja tietenkin sitten napat se tuosta heti esiin. Ja täältä alhaalta, kun selaa vähän alaspäin, niin sieltä tulee sitten tämä harrastustoiminta. Ja sen jälkeen tulee, tässä on nyt sijaintikartalla, ei klikkaa siitä vielä, vaan tästä on, tästä aukeavaan www-sivuun. Et tuosta lähtee, niin täältä tulee sitten nämä heti nämä kohteet ja siellä on merkattu numeroilla. Tämä on Douglas-kuusi. Kasvaa luontaisesti Yhdysvaltojen länsiosassa luontaisella esiintymisalueella, se saavuttaa 100 metrin pituuden, eli siis varmaan korkeuden. Tää on joku tämmönen saha. Tää on tämmönen pehmeä tämä. Tämmönen entisaikateknologia tässä ei vielä katsoa näin. Siirtoväki termiä käyttäen ihmisiä, jotka evakuoitiin muualle Suomen Neuvostoliitolle viinasokin jälkeen lovoituilla alueilta. Joo. Yleensä perheet rakensivat talon rintamamiestalo ja muut elinkeinon harjoittamisen kannalta välttämättömät rakennukset. Se on komea kivi kyllä. Jos tuommoista lähtee siirtää johonkin. Pieni täällä on paljon isompiakin, mutta tuo tässä sopivasti. Niin, niin tämä olisi niinku semmoinen. Niinku. Joo, nuolukivi. Tämä teline on se tyypillinen. Sit, niin toi nuolukivi ei ollut se juttu, vaan toi teline. Toi 14. Riistan talviruokinta. Joo. Siinä on kaksi eri niin. Niin on vähän erilaisia. Niin. Metsästä se korjaa satoa, niin heti sitten ruokkiikin sitä. Onko se metsästysseura? Metsästysseura lähinnä, juu. Niin. Tää on maan kohoaminen. Jaha, okei. Se on vaikea näyttää, kun ei se koho niin hitaasti 6 milliä vuodessa, niin vaikea näyttää, että se niin. On käytännössä. Niin, tästä nyt näkee, että näet, kuin lähellä ollaan. No niin onkin. Ollaan kato. Kyllä. Niin, se on ihan tossa. Kirkko on ihan tossa. Se runko tuntuu tuolla. Joo, tää on ihan erilainen. Kyllä. Tää on niin kova ja tää on tämmönen pehmeämpi. Se on niinku tuonne karhe. Siis niin, ja sit se on tuonne karhe. No kumpi siellä on kumpi? Hieskoivu, tämä on niinku hiiren häntää, rauduskoivu on selvästi karke. Joo, ja tää on, mut ne on myös semmosia niin, että koittaa tällä näin. Niin, silloin, niin ne on vähän niinku. Joo, pitää paikkaa. Tää oli 18, ja Hannu meni nopeasti ohitte. Vai onko just tämä? On varmaan. Mä luulen, se oli Pauli, joka keksi, että täällä on mielenkiintoisia kohteita, tehdään polkuja, mielenkiintoinen maastokin. Se oli päiväkotilaista kanssa käynyt joskus monta vuotta kai täällä kiertämässä tämä sama polu. Ja se idea auttoi, kun hoksattiin, että hän saa tosiaan hyvän polun ja näin, niin päätti tehdä sitten vaan. Ja mielenkiintoisia kohteita löytyy aika paljon tästä polun varrelta. Niin tietysti varmaan olisi saatu toimeksikin ilman mitään EU- ja LIDE-rahoitusta. Mutta tietysti mukavaa, kun saatiin sieltä joka apuja, niin saatiin ostaa näitä tarvikkeita. Niin kuin haketta lähinnä ja muuta pikkutarvikkeita. Ja laavun historia on semmoinen, että tämä oli Porissa yhden firman, nimittäin Sampo Ruuselleen parkkipaikalla. Tämä oli semmoinen tupakointi tarkoitettu tupakointikatos. Että me sitten purettiin ja muutettiin hiukan rakennetta. Ei tämä ollut ihan tämän näköinen siellä silloin Porissa tehtaan pihalla. Me hiukan muuteltiin tämä rakennetta, mutta muuten tämä on ihan samoista puista tehty, jotka sieltä koottiin. Vanha kivilouhos. Tällä paikalla on ollut joku kivehakkaa joskus. Ja tässä jälkeen, kato näitä reikiä, mitä on lyöty. Onkin. Joo. Ja sitten pistetään kivikiilat ja sitten. Työtä on tehty kahden henkilön ryhmänä. Yksi löi painavalla lekalla, ja, eli moskalla, ja toinen käyttää kiviporaa, jos toinen piti kiinni. No niin, eri muovedot. Eli tässä on tullut katsomaan, minkä näköisiä on punaista ja mitä muuta siinä. Valkoinen, musta, harmaa. Punainen graniitti ei ole täällä kovin tavallista. Sattuu löytyä täältä. Sitten on muutkin värit, ne on kaikki koottu tästä samasta mäestä. Jostakin syystä on sattunut tulemaan hiukan eri värisiä graniittikappaleita. Tänne siinä harmaa ja musta graniitti ihan niin kuin samassa kivessä. Aika hieno. Oikein selkeä raja. Rupia täällä. Se on siinä kuvassakin täällä. Ja sitten mikä näyttää ihan semmoisen maaliroiskeilta, mikä ei, se tosi luosti ja nousi oikein puolta milliä kivepinnan siirrytty. Tämä on helppo, maasta kuttuu vaikea sattua. Tässä on kyllä vähän. Tää tulee semmoisia kaikkia monimuotoisia liikkeitä, ettei tule.
Varsinkin jo liukasta. Liukasta alalta tulee hyvinkin mielenkiintoisia liikkeitä. No, varmasti. Onko siinä se taulupaikka vai? Ei, mä en tiedä missä taulu on ollut, mutta se on tässä jossakin ilmoitettu. Mikä taulu? Tuollakin. Maalitaulu. Me vaan kun oltiin silloin torstain täällä, niin meinattiin sitä niin, että kai vaan tässä kohtaa on taulu ollut. Se voi olla tässäkin jo. Siinä on jälkiä, että on ammuttu. Joo, kyllä. Ai! Kyllä on luodin iske vielä. Niin, mä ajattelin, että siinä on varmaan luodin jälki. Taisteltu vai? Ei, vaan tämä on ampumarata ollut suojeluskuntalaisilla. Suojeluskunnan entinen ampumarata. Tässä se näkee kyllä oikeasti, että siellä on tommosia reikiä. No, Hilkovia on ampunut 300 metriä matkaa. Ai joo. Ai joo. Okei. Okay. Olette tietysti sen verran. Tässä löytyy nyt luota aika monta. Muutama melkein eheä luotakin löytyy. Minä olen koton purkissa. Joo. Se on hauska, että lapset viihtyvät tämmöisessä, ei tarvitse mitään tuo niin rakennettu pomppulina eikä mitään. Ne menee tuosta sisällä tuolla toisessa reijässä ulos. Niin sillä mä katselin, että pyrkii mennä. Se meni tuosta sisällä tuli ulos tuolla tuossakin toisessa reijässä. Muista. Joo, kyllä no, pääsi. Ei siinä niin iso ihminen ei pysty. Ei iso ihminen pysty. Aikuinen viittää. Ja kaikki kivet on siunautunut. Se on tosiaan hyvänä kakaan. Ne on niin kuin mäyriä, kun ne meni tuosta. Yhdessä vaan sitä tuli toisessa reijässä. Vähän niin kuin myrsky repii puita, toivossa vahoi. Mä ajattelin, että tää on aika monen kuusi. Kuinka vanha tämä täytyy olla? Ei siellä. Mä en ajattelin, että ei, eihän kuusi nyt kauheasti. Ei se paljon puhuttu, ei se ihan metri ole halvassa, mutta täällä yhdistettiin. Niin. Niin on, kato, se on tuolta päin ammuttunut. Se missä maalitaulut, siitä kohtaa se meni niitä tänne. Se on ollut mennyt vähän ylittää. Se on kirkon asemaa vai joku matkaa sitten. Joo. Siinä on vielä jäänyt kiila. Siinä on vielä kivikiila tuossa jäänyt. Se on noin 150 000 vanhaa, sen takia se on joka päässyt ruostunut. Tässä on sinne pöytäkivi. Siinä pöydässä tommonen tausta seinä. Se oli siis aikaa, niin mennään takaisin samaan polkuun. Joo. Tää oli aika hieno.